Petri ja Taneli. Täällä ollaan Innovate Trail Cupin viimeisen osakilpailun lähdössä. Lähtöön on aikaa vielä hyvin. Millä mielillä lähdette tähän viimeiseen osakilpailuun? Hyvillä mieli. Viime kesä oli nousujohteinen, joskin hävisin 3 sekuntia loppukirissä tälle miehelle, jonka takia en voittanut arvontapalkintoa, joka meni siellä 8. Mä lähdin hyvillä mielin, koska viime kesässä mä voitin sen arvontapalkinnon ja nyt mulla ei enää mitään voitettavaa. No, Rento fiilis. Te olette ollut jo 2 aikaisemmin täällä, eiks näin oo? Joo, Ja tää on nyt 3. kerta. Mitä mieltä olette tästä koko sarjasta? erinomainen sarja. Ei mitään valitettavaa. Kaikista parasta on hyvin merkattu polku. Jämptit ajautot, ne toimii. Joo, Yksilöä kunnioitetaan. Ja veissatkin on ollut jopa tarjolla joka kesä. joo. Se on kaikista tärkeää. No jos ensi keväänä tulee uudestaan, niin meinaatteko tulla? Kyllä. Totta kai. Joo. Entäs sit jos järjestettäis semmonen pidempi osakilpailu? Totta kai. Reilu 20 kilsaa, olisiko sellaiselle tilausta? Onko siellä juomapisteitä vai kamelbackia? No kyllä sinne varmasti juomapiste. Se olisi mielenkiintoista. Joo. Okei. No niin, kiitos paljon ja tsemppiä kisaan. Kiitos Elias.